Tervetuloa maailmankaikkeuden hömppäkanavan lähetykseen jälleen kerran, rakkaat internetin katselijat. Hyvää iltaa. Meillä alkaa tänään täällä uusi ohjelmasarja jälleen kerran, rakkaat ystävät ja toverit. Sen nimi on Nestekkiden nostalgiaa, kuten tuolta näette. Ja nimihän tietenkin johtaa juurensa tästä mahtavasta laitteesta, joka tässä näkyy. Se on legendaarinen Game Boy-käsikonsoli, jossa on hieno nestekkinen näyttö ja monta harmaan sävyä, jotka renderöidään meille kauniissa vihreän värisävyissä tässä emulaattorin välityksellä. Ja oikeastaan tässähän on taustalla sellainen juttu, että meikäläisellä pitkään on ollut käytössä tämmönen laite. Tää on niinku Xbox Controller 360 Wireless. Ja tässä on vaan semmonen ongelma, että kun mä laitan tän käyntiin, niin se ei tee muuta kuin tollasta. Se vaan vilkuttelee tota vihreätä ruutua tossa noin, tota systeemiä, vihreätä ympyrää. Eikä vaan saa tohon kontrolleriin mitään yhteyttä tohon niinku toiseen välikappaleeseen tuolla PC:llä, vaikka mä oon sen konfiguroinut tähän Windows 10 jo monta kertaa ja molemmat on Microsoftin tuotteita, eli erittäin huono juttu. Mutta siitä suivaantuneena mä hankin sitten tämmösen laitteen, joka on ehkä myös alan harrastajille tutun näköinen. Se on Nintendo 64 ohjain, jota on vähän muokkailtu tällä tavalla. Tällä tavalla sitten PC-yhteen sopivaksi. Se on tommonen kuin Retro Link-systeemi. Ja tietenkin mikä tärkeintä, siinä on vilkkuvia valoja tai värivaloja. Niin kuin kaikki kunnon gamerit tietävät, niin kyllähän se pitää olla niinku värivalot, niin se tekee ohjaimen. Mutta nyt siis tarkoituksena on testata, että onko tämä parempi ohjain. Ainakin tässä on johto, joka niinku toimii ja joka niinku lähettää signaaleja tuonne PC:lle. Eli jo sikäli hirveän paljon parempi kuin tämä wireless controller. Mutta mikä parempi sitten syy tai tapa testata tätä ohjainta, niin emulaattorit, joissa pyörii kunnon retropelit. Ja meikäläisellä on ollut pitkään semmoinen toivomus niinku palata näihin vanhoihin Game Boy-peleihin siitä syystä, että itselläni oli tämmönen juuri tämän näköinen laite aikoinaan nuoruudessani, ja onhan se tässä paljastettava, että itse asiassa en päässyt yhtäkään Game Boy-peliä nuoruudessani läpi. Vaan kyllä asia on sillä tavalla, että ne jäi kaikki aina kesken, ja kyllähän se vähän harmittaa näin sitten 25 vuotta myöhemmin, että miksi en koskaan nähnyt loppuruutua näistä peleistä. Ja sitä vaatimattomana tavoitteena tänään on sitten, niin kuin, että kokeillaan sitten vetää muutamia näistä läpi ja katsoa, mitä sieltä tulee. Nimittäin nyt on käytössä modernit emulaattorit ja modernit myöskin huijaukset. Eli me voidaan aina vetää takaisin, jos tulee jotain niin kuin ongelmia tässä pelauksessa. Ja ensimmäisenä pelinä tietenkin 89 vuonna Japanissa Game Boy julkistettiin, ja siinä oli launch titleina, eli tämmöisenä julkaisun yhteydessä julkaistuna pelinä tietenkin sosialismin suuri tuotos, Tetris. Hieno peli, ja se näkyy tässä näin vieressämme, alkuruutu. Siinä sanotaan, että jo 87 lisensoitu Elorg, Tetris License to Bulletproof Software and Sublicense to Nintendo. Ja tässähän oli paljon tällaista vääntöä eri suuntiin sitten vielä silloin. Neuvostoliittokin oli olemassa, ja siinä oli kaikenlaista vääntöä, että miten nämä lisenssit menee sitten tämmöisessä ohjelmassa, jonka on sitten siellä rajan toisella puolella joku kehittänyt, nimittäin Alexei Bajitnov, niin kuin tuossa lukeekin, että miten sitä voi sitten kaupallista ja jakaa. Ja siinä on paljon mielenkiintoista historiaa, mutta me emme mene siihen tänään, vaan tänään me lähdemme sillä, aloitamme sillä ja pelaamme sitä, hitto vieköön. Tämä itse oikeutetusti. Tetris. Katsotaan, lähteekö se käyntiin. Ja toimiiko ennen kaikkea tämä kontrolleri nyt sitten. Siitä tulee tämmönen kaunis sininen hehku naamalleni. Se on hieno.
Mutta mitäs se lähtee käyntiin? Tuolta se näyttää. Ja meikäläinen laittaa vielä tietysti kuulokkeet korville, että mä kuulen mitä sulosointuja sieltä kuuluu. Ja mielenkiintoista on ehkä se, että tässä ymmärtääkseni ei kuulla klassista Tetris-teemaa, jonka tietysti kaikki tuntee. Mutta voin olla väärässäkin, mutta ainakin tämä teema, mikä tässä kuullaan, on erilainen. Ja kontrolleri toimii jotenkuten. Ja mikä helvetti tämmönenkin musiikki oikein. Mitenkäs mä pääsen tonne music typeen? Jatkonen nyt. Ei. Nyt menee heti pieleen. Resettiä perään. En mä halua tällaista musiikkia. Siis tässä on tietty musiikki, joka on nähdäkseni oikea oppinen. Mutta kuinka mä sinne pääsin? Missä on selekti? Tää nimittäin ei ole se aito ja oikea ohjain, joten... Ei, perkele! Tää siitä saa, kun ostaa väärän ohjaimen, niin kun, missä on väärät napit. Tää on Nintendo 64 ohjaaja, jota myös olen pelannut, mutta tietenkin tästä puuttuu sitten tietysti selekti. Tässä ei ole Select-nappia ollenkaan, eli mihinköhän hittoon mä bindasin nyt Selectin sitten. Pitääkö se nyt vielä käydä katsomassa tässä hittosoikoon. Configure 2. Ja Selectin pitäisi olla toi nappi. Kokeillaan nyt uudelleen vielä. Heti alkaa ongelmilla, mutta ei se mitään. Se kuuluu asiaan. Tää on testausta ja tää on säätämistä. Eli starttia ja No nyt se siirtyy sinne automaattisesti, ei mä tarvinnutkaan selektiä. Eli A-nappia vaan tosta noin, niin se vaihtaa ton. No joo. Mut siis tää B-tyyppi. B-tyypin musiikki. Tää on se, mihin mä aina assosioin Gameboyn Tetriksen. Jotenkin klassinen musiikki itselleni. Tässä on hyvä tämmönen rytmi. Toimintarytmi. Ja nyt jos painan A-ta, niin lähtääks tää? No niin, ja siinähän se on. Tutun näköinen systeemi. Kyllä se on hieno nähdä. Erittäin pitkän ajan jälkeen tuttu ympäristö. Mähän oli vähän semmonen tyyppi, että siis Game Boy oli se mun Nintendo nuoruus silleen, että mulla ei ollut perus Nintendoa sitä alkuperäistä, eikä mulla ollut Super Nintendoa. Mulla oli kyllä kiinalainen Subor-niminen piraattikopio siitä alkuperäisestä Nintendosta. Mutta ensi kosketukseni kyllä tähän Nintendo-maailmaan oli nimenomaan tämä vihreänsävyinen Game Boy. Sen legendaariset pelit. Ja kyllä myös tämä oli ahkerassa käytössä meillä. Tätä pelasivat kyllä sitten koko perhe itse asiassa oli tämän pelin ystävä. Ja nyt höpötellessä, niin mä olin tehnyt ensimmäisen mokan. Nyt tää ei käy enää yhtään mihinkään, se oli pakko laittaa sitten tohon. Tämä on siis älypeli, tässä pitäisi koko ajan pyrkiä älykkyyteen, mutta... Nyt tulee vaan tyhmiä päätöksiä, kun tässä striimin aikana... yrittää tätä miettiä, niin ei aivot toimi. Ja se on mielenkiintoinen juttu, että kun striimaa, niin samalla niin kun aivot vähän niin kun käyttää tietyn prosessin koko ajan siihen höpinään, ja pelien pelaaminen itse asiassa muuttuu huomattavasti paljon vaikeammaksi. Joo, tämähän meni nyt aivan reisille kyllä niin kun saman tien.
keskityskyky tietyllä tapaa on se, mikä herpaantuu tässä. Joo, ei, tästä ei kyllä tule yhtään mitään. Skoret jää nyt erittäin alhaiseksi tällä meiningillä. Tässä, onko mä saanut yhtäkään vielä lainia? En ole saanut, hitto viekään. Siinä taisi tulla ensimmäinen koko tämän pelin aikana. Ja nyt rupeaa tulemaan vähän näitä laineja, mutta vähän myöhässä, sanotaanko näin. Joo, ei kyllä tuu mitään tästä. Toi tonne noin. Ehkä tästä vielä tulee jotain, mutta todennäköisesti ei tuu yhtään mitään. No niin, ja sieltä se tuli hieno pieru ääneefekti tuonne, kun siitä tulee game over, mutta onneksi siinä on kuitenkin tämmönen please try again ja sydän perässä, että se niinku vähän tuota vähän tuota niin kuin pehmentää tuota mokaamista. Ja sieltä Dimsomniac laittaa iltaa, erittäin hyvää iltaa. Täällä ollaan tuota niin älypelien parissa tällä kertaa, ja Krugman 420 myös tervetuloa lähetykseen. Kyllähän se on siis Tetris todellakin legendaarisen Game Boyn ensimmäinen peli, ja totta kai se on pakko kokeilla ensimmäiseksi itse oikeutetusti. Ja tässä saa sitten laittaa nimensä vielä tähän näin. Jos osaa laittaa oikeassa järjestyksessä kirjaa. Kova meno. Kokeilais vielä uudelleen tätä perkele. Tämä oli niin huono suoritus, että kyllähän se vähän hävettää jo. Tykkään tästä biisistä, kyllä tää on niinku erittäin kova biisi. Niin, ehkä tää nyt lähtee vähän sujumaan, vähän niinku soljuvaammin. Sit tässä on, tää oli niinku A-peli. Sitten tuossa on myös B-peli, minkä voi valkata, ja musta tuntuu, että tämä A-peli on ehkä semmonen, että tämä jatkuu ikuisesti. En tiedä. Tässä on niinku level 0 näkyy tuolla. Niin, ja linesitkin lasketaan tuossa noin, että siitähän se voi kauttaa. Niin, jos hän rupee vähän sujumaan tähän hommaan. Ainakin ehkä oma ennätyksemme me voidaan tässä päihittää. Tietenkään tässähän ei ole minkäännäköistä tallennusmuotoa, että noi high scoret, niin ne nollaantuu aina sitten samalla kertaa, kun virrat laittaa pois. Että sinänsä vähän ehkä turhakin feature, mutta onpahan nyt sekin lisätty tähän sitten. Toi menee tohon ja toi menee tohon ja tää sama Tetris julkaistiin kyllä sitten Nintendollekin, ja olisiko Super Nintendollekin julkaistu vielä kuin Super Tetris ja silleen, että se oli kyllä ihan semmonen niin sanottu killer app aikansa suosikki, tämmönen hitti peli kyllä. Ja PC:llekin tietysti monia versioita, mutta en tiedä oliko niistä yksikään lisensoitu. Voi olla, että olikin jopa. Mutta tietenkin myös lisensoimattomia versioita. Huimasti oli liikenteessä aikanaan.
Mm. Pitäisi saada toi tommonen vertikaalinen, tommonen pitkä palkki tohon. Ja sieltähän se tulee. Ja nyt tulee komea tuhoaminen tuolta. Neljä kerralla. Tähtäinhän on se, että pitäisi saada 5 kerralla. Se on niinku se Tetris, joka on tän pelin nimi. Kun saa 5 riviä kerralla, niin sit siitä saa ekstra hyvät pisteet sitten tai jotain tällaista näin. Nyt me ollaan level 1, äsken me oltiin level 0, eli jotenkin tää etenee kyllä tää. Se level vaikuttaa kai sitten tähän nopeuteen, millä näitä paloja tulee tai jotain sellaista. Ja ihan hyvin toimii tää ohjain myös, että nyt toimin ihan väärin. Ihan hyvin toimii tää ohjain, että ei valittamista, vaikka tää on vähän tämmönen, tää helisee. En tiedä kuuluuko se tohon noin, mutta vähän semmonen halva muovin niinku tuntuma tässä on kyllä, että ei se mitään, jos homma toimii, niin sitten toimii. Se on hyvä. Mulla oli ihan hyvä semmonen Game Boy Library, semmonen kirjastollinen pelejä. Ne ei ollut ilmeisesti kauhean kalliita sitten, että ne oli sellaisia ton kokoisia pieniä harmaita sellaisia palikoita. Ja niitä oli jonkun verran mulla ja edelleenkin on, en oo heittänyt kyllä pois niitä, mutta ne on jossain varastossa tällä hetkellä, että aika monipuolinen kirjasto ja tarkoituksena tässä olisi nyt niinku löytää ne pelit, jotka mulla on tuolla varastossa ja katsoa, että voisiko niitä jotenkin päästä läpikin kenties. Mutta eka katsotaan, että kuinka hyvä highscore tulee Tetriksestä, koska kyllähän se nyt kuuluu tähän. Kyllä se kuuluu tähän asiaan ikään kuin. Mutta nyt tulee huonoja paloja, pitäisi saada taas toi vertikaalinen pala jostain. Mutta sitä ei vain tule. Mä en tiedä, onko näillä paloilla peräti jotkut nimet. Nyt se tuli. Noin, sieltä se tulee kivasti. Ai. Se on aina kiva. Se on aina kiva, kun sen saa sieltä. Ton saa periaatteessa tonne, jos painaa viime hetkellä tuon appia. Tota ei taas saa mihinkään, mihin mä nyt sen laitan. Tohon nyt sitten vaikka. Tää ei taas käy yhtään mihinkään. Eikö tohonhan se käy ihan hyvin. Nyt pikkuhiljaa on pakko ruveta laittaa vaikka toi tonne. Nyt se palaa oikeesti. Ei tullu vaan. Näitä satunnaisgeneraattori arpoa ja yleensä sään arpoa sen väärän palan sitten. Nyt taitaa tulla kuolema. Ei oo, se meni vielä väärin. Ja se oli siinä. 7-0-4-1 high score. Selvä. Suolainen kosahdus, sinne se meni. Ei onnistunut, mutta tää oli A-tyypin peli. Ok. Mutta tässä on sitten vielä olemassa B-tyypin peli ja mä en tiedä pääseekö siihen muuten kuin painamalla resettinappulaa, että tosta noin niinku päältä virrat pois ja uusi yritys. B
B-tyyppi. Ja musiikki myös B-tyyppi. Tää vaan on se paras musiikki, siitä ei pääse mihinkään. Ja tässä on nyt siis level ja high. Eli mikähän se mahtaa olla? Jos mä otan high ykkönen, niin mitä se tarkoittaa? Joo, se tarkoittaa sitä, että tähän tulee siis valmiina näitä. Valmiiksi näitä. Ikään kuin tällaista roskaa, mikä pitää hävittää tästä. Vähän niinku vaikeutettuna tää homma. Joo, joo, pohjalla on tätä roskaa niinku, mikä pitää tuhota sitten. Mutta oikeastaan siitä voi olla jopa hyötyä, että on tällaisia rakennuspalikoita tässä näin. Koska level on kuitenkin nolla, niin tää on hidas tää meininki. Mutta siis tässä... Vaikka tää vaikuttaa ikuiselta peliltä tietyllä tapaa, niin siis tässäkin on jotain etappeja tässä Game Boyn Tetriksessä. Ja tässä on jopa välianimaatioita tai sellaisia loppuanimaatioita, jotka liittyy avaruusohjelmaan. Ehkä sitten tälleen niin kuin Itäblokin tai kylmän sodan tunnelmiin liittyen, niin kuin tämähän niin kuin kylmän sodan loppua tässä näin eletään, niin tämmönen avaruuskilpailu siinä, että kuka lähettää isomman raketin avaruuteen. Ja hommahan menee niin, että mitä enemmän pisteitä sä saat tässä, niin sitä isompi raketti lähtee avaruuteen sit siinä välianimaatiossa. Ja sit siellä on myös niin kun sellaisia soittajia, jotka ilmestyy tonne soittamaan niin kun jotain valolaikkaa tai muita perinteisiä soittimia. Ja ilmeisesti menee vaan sitten... No, mikä tyhmyys toi oli? Nyt en katsonut ollenkaan, miten toi meni. Mutta ilmeisesti menee sitten niin, että jos sä saat vaan kunnolla pisteitä, niin sit sä saat ne erilaiset animaatiot. Ja meikäläisen taidoilla ei ihan nyt ehkä tässä lähetyksessä päästä sinne, mutta... En tiedä mikä se mahtoi olla ne rajat, että missä vaiheessa rupeaa. Niitä on semmosia ukkoja ja akkoja, jotka... Pieniä hahmoja, jotka rupeaa soittelemaan tossa. Ja mikä toikin oli? Ihan täys vahinko. Täys vahinko. Nyt menee ihan reisille kyllä taas. Onneksi tuolta tulee tämmönen boksi. Sillä saadaan vähän heitettyä noita. Ei mene mihinkään. En nyt sinne jonnekin. No niin, toi oli ihan jääliömäinen temppu. No niin, ja nyt tuli se kosahus. Bläh. Se ongelma on siinä, että se liikkuu vielä, se pala liikkuu vielä sekunnin ajan siinä, kun se on kiinni siinä pinnassa. Että sitä helposti liikuttaa viime hetkellä, kun ei tarkoittanut enää. Mutta joo, se oli siis launch title tässä pelissä, tai siis järjestelmässä ja tuolla kommentoin, että tää on aina katsoa tällaisia pelejä ulkopuolelta, näkee kaikki ne muuvit, mitä voisi tehdä, mutta ei ikinä tapahdu. Ja kyllä, Dimsomniac, jolta löytyy myös oma kanava täältä Twitchistä, kannattaa käydä siellä tilaamassa. Hän on erikoistunut tällaisiin älypeleihin tai strategiapeleihin, joissa vaaditaan hoksottimia, ja hän varmasti näkee kaikki ne muuvit, mitä olisi voinut tehdä, mutta ne jäi nyt sitten tekemättä tällä kerralla. Mutta se oli Tetris, aivan klassikko peli ja ensimmäinen kerta, kun 80-luvulla
80-luvun lopulla, niin sulla on niinku tämän kokoinen laite, jonka sä voit ottaa mukaan ja oikeasti pelata tällaista peliä ajan kuluksi ihan missä tahansa ympäristössä, linja-autossa tai odotellessasi jotain muuta asiaa. Eli tietyllä tapaa käänteen tekevä ajan kulutus softa. Nykyäänhän meillä on sitten kaikki kännykkä-applikaatiot sun muut, mutta tämä oli ensimmäinen kerta, kun se onnistui näin näppärästi. Mutta mikä oli sitten tietenkin toinen klassinen launch title? Sehän on tietysti tämä. Katsotaan, lähteekö se käyntiin tästä suoraan, jos mä klikkaan. Ei lähtenyt. Se lähti toiseen ikkunaan. Eli toi pitää sulkea, kun kelas tuolta. Ja